that you never started. You once destroyed a broken heart that was already shattered. Holding on to what we have and take us to the edge and back. Holding on to what we have and take us to the edge. Joo, Lani aamun aamu, kello on 12, tuossa kello 8 aikaa nukkuttiin, sitten 12 piti vähän puoli 11 herää, puoli 12 pakkailee, mulla onks menoa tässä ja tänne nyt Pekka Nelosta oli viime yönä juotavaa näitä ja täällä nuohan nukkuukin tuo Vemmu ja Gerbilli tuolla. Että, mutta oikein paljon kiitoksia Vemmulle. Näistä laneista oli oikein mukavaa mulla ainakin ja olisi voinut olla useammin näitä, mutta en tiedä kerkeekö enää kun kesä aika vähän ja kyllä, kiitokset näistä laneista. Oli ihan kiva olla tämmöisillä laneilla.